Nyt sitten tuonne Kuivalammelle. Tätä purua kun seuraa, niin pääsee Kuivalammelle. Eri asia, että minkälainen tämä maasto on tässä. Kivikkoinen varmaan. Siellä voit katsella. Se vähän söisi. Keittelis riisiä ja tonnikalaa. Pistin tuosta tarpin pystyyn, kun näyttäis vähän noita sadekuuroja tiputtaa silloin tällöin aina, niin saa rauhassa syödä ja tehdä ruokaa tuossa. Sitten se ei tietenkään sada kuva sen laite, mutta kerran on matkassa, niin on helppo laittaa tuon. Jatkan matkaa tästä kurulta. Tosiaan söin tuossa ja meni aikaa. Aikaa meni ja ihmetteli ja kahteli ja tarpinalla välillä satoja, välillä paistoja. Se oli kyllä hyvä idea laittaa tuo tarppi tuohon. Olisi kastunut moneen kertaan. Nyt tästä sitten seuraan tätä pikkupuroa tänne Kuivalammelle menee tämä ja siitä ei ole pitkä kun karttaan on merkitty se polku tuo, mikä menee Lankojärven suuntaan. Ja tästä se löytyy tää poloku, tämmönen kapea, vähän kuljettu polku. Ei se mitään. Tästä on helpompi pitäisi mennä, kun tarvitsee tulla metässä rämpiä, niin pääsee nopeampi. Sen verran tullut tehtyä noita mutkia jo, että vähän suorempaa suuntaa. Sataa edelleenkin vähän. Rinkassa on sadesuoja päällä, mutta itse en laittanut vielä sadekamppia tänne takkiin päälle. Olisiko tuolla puistosta? Nyt aurinko paistaa ja no sen verran kastu hihat tosta ihan märki. Polvet vähän märkinä, mutta aina tässä kuivattaa, jos se uutta sade kuuraa pakkaa. Eikä nyt mikään kylmäkään ole. Olisiko joku 15 astetta. Tässä on kanssa hieno leiripaikka. Tässä on vaan, tässä kastuu housut ja ihan lisää märät okset.
9,58 kilometriä kulkenut tänään. Viikkeskuvani 3,5. 6 tuntia. 7 tuntia. 7,5 tuntia reissussa. Melkein 8 tuntia. 17:01. Joo, kai sitä pikkuhiljaa voisi kalppia tänne Lankojärvelle. On tästä vielä jonkun verran matka. En ole yhtään kattelut. Kattelut paljonko sitä mitään. Nämä on suhteellisen helppoa tästä nyt mennä tätä valmista polkua. Aika vähän kuljettu tämä polku on. Joskus se häipyy tuolla. Taas tulee sitten esiin. Siinä taas löytyi polku tästä puron varrelta. Ei sitä karttaa merkitty liekka poropolku vai mikä on, mutta suunta on sama mikä mulla, niin menee siitä taas. No nyt mä oon tässä Lankojärven polulla. Tätä onkin helppo painaa menemään.